Mutta jos keskustelemme siitä, mikä on tärkeää, mitä pitäisi tehdä, ja selkeytämme sitä, niin eikö se ole yksi tärkeimpiä asioita? Googlen ihmiset ovat todenneet, että ok, että he ovat saaneet niin kuin yli 10-kertaisia tuloksia verrattuna siihen, mitä he olisivat olettaneet niin OKR:ien käytön avulla, ja sen takia se on edelleen osa sitä, mitä Google johdetaan. No niin, tervetuloa tänne neuvottelijakanavalle. Mulla on vieraana Henri Sora. Tervetuloa. Kiitos. Tänään me keskustellaan tämmöistä jenkkitrendistä kuin OKR, ja tästä ehkä hyvin nopea intro, niin tämähän on tämmöinen oikeastaan kulttimaineen saanut lyhyen aikavälin muutosjohtamisen menetelmä, jossa esimerkiksi Andy Grau Intelillä ja sitten hänen opetuslapsensa Doerr kuuluisasti Googleen otti tämän käyttöön ja sai käsittääkseni täysin käsittämään kasvuvaikutuksia aikaan. Voisiko tästä alkuajan kultista puhua jotain, että mitä nämä herrat teki ja mitä ne keksi niin kuin jotain omaperäistä? No omaperäinen, siis sehän tosiaan lähtee siitä, että John Doerr oppi mekanismin Intelillä. Sitten kun hän loppujen lopuksi lähtee Inteliltä ja alkaa pääomasijoittajaksi, niin hän tuo sitten tosiaan menetelmän Googlen alkuaikoihin, ja sitä aletaan käyttää heti siellä. Monessa kohtaa Googlen ihmiset ovat todenneet, että ok, että he ovat saaneet niin kuin yli 10-kertaisia tuloksia verrattuna siihen, mitä he olisivat olettaneet niin OKR:ien käytön avulla, ja sen takia se on edelleen osa sitä, mitä Google johdetaan. Ja se on kuitenkin kohtuullisen iso organisaatio tällä hetkellä, niin se on aika iso harjoitus. Joo, ja ilmeisesti tämä skaalautuu, mikä on sen yksi ominaisuus, tämä skaalautuu pienestä firmasta jättikokoisiin firmoihin. Ja ehkä nyt sitten tämä O ja KR, niin voisit ne määritellä, että tässä on kaksi palikkaa, että mitä nämä on? Joo, no siis objective, eli tavoite, niin no sehän nyt se tavoite, mitä kohti halutaan mennä. Niitä voidaan määritellä eri aikajaksoille, mutta otetaan nyt tällainen yksinkertainen esimerkki, että otetaan vuoden loppuun jokin tavoite, niin sille kuvataan vaikka tällainen, että mene Amerikan markkinoille. Kolme sanaa, mene Amerikan markkinoille. Ja siinä pitäisi olla niinku riittävän selkeästi kuvattu, että ok, että mihin pitää mennä, mitä pitää tehdä. Ja sitten vähän innostavasti kanssa, että ok, että mene Amerikkaan. Niin, ok, tämä on sanaleikki. Niin, mutta sillä tavalla hyvin lyhyesti kuvattuna sellainen, että ok, mikä on, ja se on tekstiä. Se on tekstiä. Ja sitten tosiaan siihen liitetään näitä avaintuloksia, englanniksi key results, ne on sitten taas numeroita. Ja jos vaikka sen menee Amerikkaan, niin sen avaintuloksena voisi olla vaikka, että 5% markkinaosuus vuoden loppuun. Eli 5% markkinaosuus vuoden loppuun. Sitten siihen voi tietenkin tulla vaikka 5 referenssiasiakasta ja muuta tällaista, mutta sillä tavalla, että meillä on toinen, mikä on tekstiä, ja toinen, mikä on numeroita. Ja niistä numeroista sitten selviää, että saavutammeko me sen tavoitteen, mitä ollaan tavoittelemassa. Joo, oma framework on tämmöinen niin kuin tulevaisuussuppilo, jossa on tämmöinen tactics-vaihe, joka on 0-1 vuoteen, ja sitten alkaa tämmöinen strategiaikkuna, joka on 1-5 vuoteen, sitten tulee tämmöinen niin kuin visioikkuna, joka on 5-10 vuoteen, sitten tulee tämmöinen infinite game tai systeemitason niin kuin disruptio, jossa 10 vuoden jälkeen on lähes varmaa, että se sun perusbisnesmalli alkaa olla jo vanhentunut. Ja tässä mä laittaisin sitten tämän tähän niin kuin ensimmäisen vuoden, eli tactics-osioon. Onko tämä reilu positiointi vai onko täällä pidempää aika ulottuvuutta? Siis ennen kaikkea hieno kuva. Kattelin sitä, se oli hyvin tehty kuva. Mutta joo, siis ennen kaikkea se on reilu positiointi. Kyllä, siitä on kyse. Tämähän on niin kuin työkalu, jos ajatellaan sillä, että kolme laatikkoa tällä tavalla. Että on ensin strategista ajattelua, sieltä tarvitaan kaikenlaisia vaihtoehtoja, tyypillisesti nykyisiä skenaarioita tai jotain sellaista. Ja siitä sitten tehdään strategiaa, että päätämme nyt, että meillä on tällainen strategia. Niin se strategia on tosiaan niin kuin joku päätös, mitä lähdetään tekemään. Ja sit sen jälkeen niistä tehdään nämä OKR, nämä tavoitteet, mitä kohti mennään. Ja sitten sen tavoitteena on juurikin tuoda se strategia sinne yrityksen arkeen.
eli sinne taktiselle puolelle, niin todellakin juurikin oikea laatikko tälle asialle. Mutta sitten toisaalta, niin siinähän on usein sellainen, että strategia liittyy se vaikka 5-vuotisjakso eteenpäin, niin kyllä voidaan katsoa niinkin kauas. Ja. Mutta toki niin ennen kaikkea tämä on sen lähihetken johtamisväline. Joo, ja sitten tullaan ehkä tähän sitten toiseen tasoon, eli jonkinlaiseen hierarkiaan, eli on yleensä nämä visiot ja strategiat on sitten hallituksen ja johtoryhmän heiniä, ja sitten ne sieltä jotenkin maagisesti jalkaudutaan organisaatioon, ja perinteisessä tayloristisessa mallissa se on sitten tämmöistä käskyttämistä ja tavallaan ylhäältä tapahtuvaa hierarkista ohjautumista. No nyt sitten tämmöinen megatrendi on tapahtunut samoihin aikoihin, niin tämmöinen itseohjautuvuus, jossa sitten tavallaan käännetään tämä niin kuin lautanohjaus sitten sinne alatasolle, niin miten tässä niin kuin OKR:ssä tämä niin kuin peli tältä niin kuin komentotasolta ja suorittavalle tasolle hoidetaan? No mitenköhän tuon nyt lyhyesti kertoisi? Mutta tämä on selkeästi niinku itseohjautuvuutta täydentävä mekanismi, että siinäkin tarvitaan jokin strategia, mihin suuntaan olemme menossa, että ihmiset tietävät, että minne päin ohjaudutaan ja niin edelleen. Ja se on tyypillisesti kuitenkin johdon tehtävä osoittaa, että organisaation suunta on tämä ja sinne ollaan menossa. Ja tämä on tosiaan ennen kaikkea siihen, että ensin mietitään nyt vaikka sen vuoden kontekstissa, mitkä ovat vuoden tavoitteet. Tyypillisesti ne yritystasolla. Sitten sen jälkeen siitä johtoryhmä määrittää itsellensä vaikka tosiaan niin kuin tämän seuraavan kvartaalin tavoitteet, mutta ei sitten niitä seuraavia, vaan ensimmäinen kvartaali. Tämä tehdään ensin. Tärkeimmät asiat ovat tälle kvartaalille valitut asiat. Ja sen takia sen jälkeen sit riippuen siitä, että minkälainen organisaatio on alapuolella, niin sitten ne johdetaan aina sille seuraavalle tasolle siltä edelliseltä tasolta. Joo, tai sitten ne johtuvat, eli eikö tässä tämmöistä tanssia, että se itseohjautuvuuden hengessä ne voi niin kuin muovautua osin sieltä alatasolta keskelle tai ylöskin, ja ei tarvitse olla pelkästään top-down OKR. Joo, siis ehdottomasti. Ensimmäinen vaihe menee näin, mutta sitten siellä voi tulla, ja monesti on tullutkin, semmoisia, että hetkinen, tuohan on tärkeä asia. Sitten se voidaan nostaa takaisin sinne ylätasolle, että kyllä, tämä on koko firman tärkeä asia, ja sitten sitä hoidetaan. Niin kyllä, ja siis juurikin niin kuin esimerkiksi sun kirjan hengessä, niin voisi sanoa, että tässä niin kuin ihmiset tekevät sitä, mistä he neuvottelevat. Ja et ei ole kyse siitä, että esimies tulisi ja käskisi, että tässä nyt on teidän tavoitteet, suorittakaa. Ja jos teette hyvin, saatte rahaa, ja jos ette, niin saatte keppiä. Vaan mekanismi on tosiaan se, että neuvotellaan yhdessä, että miten me tämän voisimme saavuttaa. Joo, ja toi on hyvä havainto siis tässä uudessa neuvotteluvallassa, johon sä viittaat, niin jututin myös muun muassa Bengt Holmströmiä, joka on siis kehittänyt agenttipäämiesteoriaa ja saanut siitä Nobelinkin, niin hänellä on sitten myöhäisajattelu on sitä, että itse asiassa rahalliset insentiivit on aika huonoja tämmöisessä holistisessa ympäristössä. Hän käyttää usein esimerkkinä vaikka hoivabisnestä, että tavallaan se ei välttämättä toimi kauhean hyvin, että sulla on niin kuin bonussysteemiä, niin mä näkisin, että tämä OKR-henki on aika niin kuin vahva, koska eikö tässä nimenomaan ei sidota niihin tai tavoitteiden ja näiden niin kuin avainlukujen niin kuin toteuttamiseen ei sidota kompensaatiota, tai se on ainakin riski, eikö tämä ole niin kuin, että sulla... Joo, siis pointti on juurikin se, että sen tavoitteen saavuttamiseen ei saisi sitoa rahallisia tavoitteita, koska sitten se menee siihen toiseen käsitteeseen, mitä sun kirjassa kanssa käsittelit, mikä oli budjettipeli. Et jos sanotaan, että siihen tavoitteen saavuttamiseen liittyy vaikka joku rahallinen bonus, niin se on yleensä aika kiinnostavaa ihmisten mielestä, että jos saisi rahaa jostain. Sittenhän se tarkoittaa sitä, että se henkilön insentiivi on neuvotella se mahdollisimman alas. Sanotaan, että kyllä nyt annoit kovan tavoitteen, että ehkä nyt puolivälin tuosta päädytään. Ja sitten sen jälkeen tingitään vähän ylöspäin ja päädytään sitten johonkin 80-90%. Ja sitten voikin ihmiset jo myhäillä, että no niin, että nyt saatiin toi riittävä alas, että rahat on turvattu. Joo. Mut kun se ei ollut tänne mekanismin ajatus. Siihen ei saa sitoa rahaa. Ja sitten toinen vielä siihen, että siitä ei epäonnistumisesta myöskään ei saa rangaista. Niin sen jälkeen, kun nämä kaksi on olemassa, niin sitten ihmiset voivat sen jälkeen itse miettiä, että miten pitkälle minä uskaltaisinkaan ajatella tätä tavoitetta. Ja se voi olla paljon pidemmällä kuin mitä esimies on uskaltanut edes pyytää.
Ja sitten on vielä semmoisia ihmisiä, niin kuin joskus minäkin, että sitten tulee ajateltu, että kylmä ainakin noin paljon kvartaalissaan aikaiseksi. Sitten tulee luvattua, ja sitten kun se toteutuksen hetki on, niin voi tulla välillä vähän hiki. Että vai niin, että lupasin tämmöisen, mutta itse on luvannut, niin sitten pitää myös itse tehdä. Ja se on tosi velvoittavaa. Joo. Joo, ja se, että siinä on tämmöinen niin kuin, tiimikunnia kyseessä enemmän kuin tosiaan tämmöinen niin kuin osaoptimointi, joka helposti tämän, niin kuin, kun raha tulee mukaan, niin seuraus. Ja sitten tosiaan näitä ilmeisesti träkkäillään viikko, niin kuin mikä se uskomusluku vai mikä se on se, jolla sä niin kuin arvioit sitä, että mikä on todennäköisyys, jolla sä päädyt siihen objektiiviin sen kvartaaliaikana. Kyllä. Joo, siis moneen niin kuin muuhun tavoitejohtamiseen verrattuna, niin OKR:ssä on tosiaan se, että on viikoittainen seuranta. Et jos nyt se ei ole mitenkään mahdollista, niin sitten joka toinen viikko. Mutta mieluummin tosiaan joka viikko pidetään joku lyhyt tilaisuus, joka on normaalisti yhdistetty muutenkin siihen firman johtamisjärjestelmään. Ja sitten kerrotaan, että missä kohta ollaan, mitä aiotaan tehdä ja sitten, mikä tämän asian luottamus on, että pääsemmekö tuonne tavoitteeseen. Sitten siinä on myös yksi tämmöinen kulttuurinen juttu, että jos on ongelmia, niin käden pitää nousta. Et kyllä, et nyt meillä on ongelma, mitä tehdään. Eikä sillä tavalla, että sitten ajetaan se kvartaali seinään ja sitten selitetään. Vaan se pitää nousta siinä, että ok, että no, mitä tehdään sitten. Silloin, jos näin käy, niin silloin voidaan reagoida aika paljon aikaisemmin kaikkeen, mitä tapahtuu. Joo. Ja tämä on niin kuin muutosjohtoisen johtamisen työkalu mun mielestä, niin siinä myös rajoitetaan tätä fokusta. Että eikö siinä ole niin, tämmöinen aika kovakin sääntö, että saisi olla vain 5 ylätason tavoitetta, että se ei niin kuin lähde häröilykseen homma, että on niin, kuin sit niin paljon sälätavoitteita, että kukaan ei tiedä, mikä niistä on tärkeä. Koska nämä, eikö nämä ole tietyllä tavalla kuitenkin aika tasa-arvoisia ne tavoitteet, vai muodostuuko niille jonkinlainen hierarkia sitten kuitenkin? No siis aina yhdellä tasolla niin on tosiaan maksimissa 5 tavoitetta, mieluummin vähemmän. Ja sehän on hieno asia, kun voi sanoa, että vain 5. Olin yhdessä sellaisessa työpajassa mukana, josta tämä johto tuli, joka sanoi, että tässä nyt on meidän tavoitteet ja niitä oli 17. Ja no niillä oli kaikilla syynsä, ei siinä mitään. Mutta sitten loppujen lopuksi, kun se oli saatu tiivistetty siihen viiteen, niin se oli hieno tilanne kaikille. Ja juurikin tällaisen, nyt me tiedämme, teemme vain nämä. Ja sitten kun ne saadaan tehtyä, niin sitten voidaan ottaa seuraavia. Sitten saattaa myös olla, että maailma on jo muuttunut matkalla, niin sitten sen jälkeen voidaan katsoa, että no mitkä nyt on taas sillä hetkellä oleellista. Joo, jos tämä kvartaalirytmi on niinku hyvä tai vakio, niin sulla nämä on niinku kolmannes rytmi, eli niin 3 vuodessa tänne on tertiäällä. Ja sitten niin tämä ilmeisesti, ja heillä syy oli ilmeisesti se, niinku se kapulan vaihto on niinku ongelmallista, koska jos se menee jotenkin lomien päälle, niin se tavallaan se vaihtokohta on niin kapea, että sä et välttämättä ehdi niin kuin laskea sitä toteutumista ja siirtyä seuraaviin tavoitteisiin, ellei sä tee sitä jotenkin hallitusti tai sinne joku siirtymäkausi, niin voisitko tästä niin kuin siirtymävaiheesta kvartaaleiden välillä vähän puhua, että minkälaista häröilyä siinä yleensä on? Vai puhua siitä vähän? No äkkiseltään niin kuin oleellisimmat asiat ovat ensin retro. Et kun tullaan siihen vaihtoon, ensin katsotaan taaksepäin, että mitä nyt sitten tapahtui. Ja sitten mietitään, että mitä me voimme oppia tästä. Et jos joku on mennyt hyvin tai huonosti, niin mitä voimme oppia siitä. Ja sitten vasta sen jälkeen saa katsoa eteenpäin, että ok, nyt kun tämä on tehty, niin onko nämä meidän tavoitteet edelleen valideja, ovatko ne hyviä. Ja sitten tosiaan siitä eteenpäin, että ok, pitääkö meidän muuttaa tätä jotenkin. Eikä sillä tavalla, että tullaan tähän ja päivitetään numerot ja taas mennään. Ja se on oikeasti niin kuin aika oleellinen osa sitä. Se sitten, että missä kohtaa arvotetaan nämä avaintulokset, niin sitä osa tekee niin kuin jo vähän ennen sitä kvartaalin loppua, jotta sitten voidaan niin kuin siinä juurikin vaihteessa tehdä seuraavat, tai sitten jotkut, jotka nyt haluavat ne täsmälliset tulokset, niin ensin mennään loppuun ja sitten katsotaan siitä. Mutta sitten kun organisaatio on tehnyt tätä vähän, niin siitä loppujen lopuksi tulee aika nopea prosessi. Että ihmiset voi tulla jo, tiedätkö, että no, nämä oli meidän opit, että nämä olen oppinut, ehdottaisin, että katsotaan tämmöisiä seuraavaksi. Ja se nopeutuu kyllä aika nopeasti sitten, kun vähän tätä harjoiteltu. Joo.
sä oot itse ollut tuolla Ambientiassa COO:na ja Futurissa käyttää tätä ja niin kuin tosiaan Googlet ja Airbnbit ja tota, ilmeisesti Slackitkin käyttävät tätä tämmöistä niin kuin skaalautuvat ja sekä joko ohjelmistokehittäjät tai tota, SaaS-yhtiöt näyttää selvästi käyttävän tätä. Niin, niin onko tässä joku, esimerkiksi itse olin avustamassa Nitoria, niin kun, he on niin kun Suomen johtavia tässä SAFE-mallissa, se Scaled Agile Frameworkissa, niin siinäkin oli vähän tämmöistä samanlaista niin kun demoa ja niin kun, juna, kahden viikon junia ja muuta tämmöistä, että onko tässä joku, joka vetoaa juuri niin kun IT-nörtteihin tässä hommassa sun mielestä? No voidaan ensin aivarrella, että vetoako SAFE kaikkiin IT-nörtteihin. Mutta tota, no mä ostin sen filosofian. No, joo, mutta tota, otetaan se erikseen. Mutta tota, siis se, mikä tässä vetoaa tyypillisesti, on juurikin se, mistä se sun kirjaskin puhuu, eli se neuvottelu. Se ei ole pelkästään käskeminen, tai miten se nyt nätisti tehtäisikään, mutta että tavoitteiden antaminen, vaan ennen kaikkea se on sovittaminen, puhuminen ja kun asiantuntijatyössä, niin johdon tehtävä on näyttää suuntaa. Mut yhtä lailla niin kuin tiimin tehtävä on tietää se oma konteksti, missä töitä tehdään ja ne todennäköisesti tietää sen paremmin. Silloin kun sovitetaan se yhteen, niin sitten voidaan saada aika lailla motivoivia tuloksia. Se on tyypillisesti se, mikä tässä kiehtoo. Joo, ja sitten mikä tässä on tämä alignment, ja, eli, tai mikä se nyt on, yhteislinjallistaminen ja sitten tuota, on tämä avoimuus ja sitten tällainen niin kuin, totuudellisuuteen pyrkyminen, joka tulee tästä avoimuudesta. Siinä mä käsittelin tämmöisen niin kuin yksi maailman rikkaimpia ihmisiä, tämmöinen Ray Dalio, joka on perustanut tämmöisen Bridgewater makrorahasto, jossa on niin kuin satoja miljardia rahaa ja tota, hän käyttää tämmöistä radical honestin ja tota, radical transparencyn yhdistelmää, joka on niin kuin hyvin lähellä mun mielestä näitä osia, näitä malleja, eli tuota, siinä jopa yksittäiset tota, bisnespäätökset tallennetaan ja mahdollisesti skorataan livenä, että sen perusteella, että kuka kannattaa jotain suuntaa ja tallennetaan, että menikö se sitten niin kuin oi, miten meni niin kuin omasta mielestä sitten jälkikäteen ja niistä muodostetaan sitten tämmöisiä niin kuin uskottavuus tota, vektoreita ihmisille, että tämä kaveri nyt selvästi tekee hyviä päätöksiä, että kuunnellaanpas sitä jatkossa enemmän. Ja mutta niin kuin, se ei ehkä ole niin kuin tähän niin, kuin niin liity, mutta tämä avoimuus ja tämä radikaali tota, niin kuin totuudellisuus on mun mielestä niin kuin aika vahvoja arvoja, jotka vähän on tässä OKR-mallissakin, että onko tämä sun mielestä totta, että tässä niinku tavallaan pyritään tietynlaiseen niinku läpinäkyvyyteen ja totuuden puhumiseen? No se on ennen kaikkea sitä, että tarkoitus on, että kaikki tavoitteet ovat näkyvissä kaikille. Ja silloin voi käydä tarkistamassa, että ok, että mitä se naapuritiimi tekee, tai jos on iso organisaatio, niin mitä se toinen maa-organisaatio tekee, mikä niillä on tärkeää. Ja sitten kun sä menet käymään siellä, tai nykymaailmassa, kun otat niille Zoomin, niin voit katsoa, että ok, että mitä niiden kanssa kannattaa puhua. Ja se on tosi iso arvo sillä tavalla, että voit heti katsoa, että mistä on kyse. Ja sitten samalla tavalla, niin joskus muiden työ on niin näkymätöntä, varsinkin niin kuin isommassa organisaatiossa, että mitä ne siellä tekevät. Kun käyt katsomassa, mikä niiden tavoitteet ovat, niin se valaisee asiaa aika hyvin. Joo. Ja sitä kautta, niin siitä tulee sellainen radikaali läpinäkyvyys. Kaikki ovat toistensa näkyvissä. Mutta siinä on yksi semmoinen, mikä on hyvä huomata OKRista, että ne eivät ole henkilön tai tiimin suorituksen arviointimekanismi. Ne ovat toki osa sitä, mutta koska nämä on suhteellisia, ne on sovittu niin kuin esimerkiksi esimiehen tai jotenkin tiimin kesken, niin ei voi sanoa, että toinen on saavuttanut 60% ja toinen 70%, että nyt se 70% saavuttanut oli parempi. Nehän voi olla hyvinkin erilaisia tilanteita. Joo, ja eikö tässä filosofiaan tämä venymiseen kannustaminen, että tavallaan pyritään hakemaan niitä moonshotteja, niin tota, sitten se on ihan ok, jos se on 70% vaan toteutuu, että se kuitenkin teki merkittävää muutosvektoria siihen yhtiöön. Ennen kaikkea näin, joo. No mites, tota, tuleeko näistä sitten vähän väljähtyä, että jos sulla rupeaa pyöriin niin kuin viidestä tota, tavoitteesta, niin kolme on aina joka kvartaalissa, niin alkaako nämä puutua ja muuttuu jopa tämmöiseksi toiseksi kolmekirjan sanaksi, eli KPI-kset. Onko tässä niin kuin vähän riski, että mikä piti olla muutosjohtamisen mittaamista ja tavoitteluja muuttuukin tavallaan ihan vaan niin kuin byrokratian niin kuin mittaamiseksi. Niin kuin, eli, ja itse asiassa voisitkin tässä samassa
samassa ajatusryppäissä tätä sitten kertoa, että mikä on tämän niin kuin kiirisaltin ja KPI:n välinen ero. Jaahas. No mennään ensin sieltä suunnasta. Eli siis KPI, Key Performance Indicator, niin ajatellaan sitä sillä tavalla, että sellaisia voi olla satoja niin kuin yrityksessä. Ja ajatellaan sitä niin kuin vaikka nyt tällaisen moottorianalogian kautta, että esimerkiksi moottorissa voi olla tosiaan öljyn painemittari, että ok, että katsotaan mikä sen koneen tilanne on milläkin hetkellä. Ja se näyttää sen tilanteen juurikin sillä hetkellä. Sitten taas niin kuin OKR, niin se on tulevaisuuteen pyrkivä. Se on joku suunta, mihin haluamme mennä, minne suuntaan pyrimme. Ja sitten tosiaan se voi olla hyvinkin tällainen tavoitteellinen, että haluamme jonnekin kauas. Ja siinä sitten taas se, että jos päästään lähelle sitä, niin se riittää. Mutta KPI on tyypillisesti se, että jos päästään 100%, niin se on täydellinen suoritus. Joo, toi on toi KPI ja kiirisaltin välinen ero. Tuntuisi jotenkin, että se helposti jämähtää, koska sitten tässä tulee kuitenkin kiusaus, että joko A, sä rupeat sotkeen kompensaatiota näihin kiirisaltteihin ja tavoitteisiin, tai sitten sä rupeat sotkeen niitä yhtiön niin kuin pysyviä mittareita sitten näihin muutosmittareihin, eli KPI:hin, niin ainakin sitä sun kirjaa lukiessa nämä sudenkuopat tuli niin kuin heti tuossa mieleen. Niin, ja sen takia me halutaan saivarella aina siitä, että tosiaan ne mittarit ovat tosiaan niitä KPI:tä, ja sitten jos puhutaan OKR:stä, niin sitten on kyse avaintuloksia, ja siinä on se ero. Joo, ne ei ole mittareita, joo, hyvä mm-hmm. termistö, mulla menee nämä osittain englannistakin sekaisin. Joo, ei se mitään, se menee kaikilla pitkän aikaa sekaisin, mutta siinä on hyvä kohta, sitten se muistaa sen eron, mistä on kyse. Joo, no sitten tämä henkilöstödynamiikka on myös mielenkiintoinen, koska jos nyt lähdetään sieltä klassisesta pyramidimallista, että niin kuin visio on johdon ja hallituksen ja johtoryhmän tehtävä, ja niin sitten jäi itse asiassa vähän epäselväksi, että tekeekö toimitusjohtaja ja CFO omat OKR:t, joita on 5, niin kuin ihan henkilötasolla. Se on itse asiassa kiinnostava harjoitus, ja vastaus on niin kuin monessa muussakin tämmöisestä asiasta, että no se vähän riippuu. Mutta monesti tuollaisten henkilöiden työ on hieman abstraktia. Ja sitten tosiaan, että no mitkä hänen tavoitteensa ovat, että jos hän pystyy tekemään omat OKR:t, sellaiset kannattaa tehdä. Ja sitten ihmiset voi jälleen käydä katsoa, että mitä ne ovat. Sillä niin kuin pystyy visualisoimaan aika paljon omaa työtään. Mutta siis tätä tarkoitusta useimmiten ajaa myös se, että jos on johtoryhmän tavoitteet ja kun ne näkyy siellä, niin se on niin kuin se johtotiimi, jolla on tosiaan tavoitteet, joita useimmat voi käydä katsomassa. Sen voi sitten kirjoittaa vielä kuudenneksi asiaksi, jos kävit katsomassa, ota yhteyttä. Joo, voisi ajatella, että jollain sisällä Wikillä tämä muuten voisi myös toimia. Itse asiassa vähän voisi puhua näistä tietojärjestelmistä, että itse niin kuin ajattelin, että eikö tämä ainakin itsekin sanoi, että voi olla ihan flappitaululla tai niin kuin tussi seinällä parhaimmillaan, jos on niin kuin semmoinen fyysinen organisaatio, jossa ihmiset näkee ne. Mutta mikä olisi sitten tämmöisen niin kuin tussiseinän niin kuin elektroninen vastine, ja sitten yhtäkkiä tulee, tietysti insinööri rupeaa miettimään, että jos ne viikkoluvut jonnekin tallennetaan, niin miksi ei ne sitten menisi jonnekin niin kuin tietokantaa ja niin poispäin, niin minkälaisia tietoteknisiä ratkaisuja tähän on kehitetty? No herranjestas. Tietoteknisiä ratkaisuja. Yleensä ei ole pelkästään OKR-softia, vaan ne tulee aina jostain muusta kulmasta myös. Jos otetaan kaksi esimerkkiä, jotka on niin kuin tästä läheltä, niin tosiaan Weekdone-porukka tuossa Tallinnassa, niin niiden näkökulmasta se työviikon suunnittelu on se, niin kuin mistä lähdetään. Sitten kun on yksi viikko, 5 päivää, on kohtuullisen niin kuin tämmöinen rajattu aikamäärä, että siinä pitäisi kyetä lupaamaan, että minä teen nämä asiat ja ne ovat perjantaina valmiita. Ja sitten sen jälkeen ne liittyy ylöspäin johonkin OKR-tavoitteisiin. Ja se tulee niin kuin tällaisesta näkökulmasta. Tämmöistä vähän niin kuin tiketöintimenoa. Niin, tai siis siitä, että teen ainakin jotain strategista viikolla. Se olisi niin kuin ihan hyvää. Ja sitten tietysti, jos sä laitat sinne jonkun asian ja se ei liity johonkin OKR-tavoitteeseen, niin kannattaako se, onko se nyt oikeasti tärkeä asia? Joo. Niin kuin ihan hyvä
ajatus siitä. Sitten taas kirjan toinen kirjoittaja, hämäläisen Juuso, niin vetää tosiaan niin kuin Tangible Growth-nimistä firmaa. Ja TG tulee sitten taas toisesta näkökulmasta, että se on niin kuin strategian johtamisen työkalu. Että ensin kuvataan strategia, se konteksti, missä tehdään asioita. Sitten sen jälkeen siellä on tosiaan niin kuin muutosohjelmat. Ja sitten niihin liittyy OKR. Ja sitten on vielä tällaisen digitaalisen fasilitoinnin menetelmät. Ja niin kuin tiedätkö, että se OKR ovat siellä yksi tärkeä osa, mutta siinä on koko tämä strategisen johtamisen kenttä ja tällä tavalla. Ja pakko sanoa, että TG on mun mielestä suosikki tähän asiaan. Ja sitten kun ollaan Suomessa, niin se puhuu suomea, niin se on selkeästi hyvä asia. Mutta varsinaisia tällaisia ohjelmistoja on aika monta ja niitä tuntuu, että niitä tulee koko ajan myös lisää. Joo, ja Futurisa käytti Vigdania, mutta pistetään nyt pieni plugi tuohon show notteihin tai sun kanssa kirjeelle softa, niin saavat ihmiset siellä sitten katsoa. Sitten tämä henkilöstöhallinta nyt tuntuu olevan, koska siellä nyt kuitenkin tämä, jos kompensaatio ei saa olla niin kuin rahallisesti mukana, maine ja kunnia ja menestys ja jonkinlainen mission, vision täyttäminen siellä sitten on intangiblenä mukana, mutta sitten tässä oli ainakin tässä John Dewarin oppaas, jonka säkin referoit lyhyesti, niin on jonkinlaisia niin kuin HR-työkaluja, että jos menee tähän OKR, niin kannattaa ottaa käyttöön. Niin siellä oli joku 3 kirjain lyhennelmä, joka sanoi, että sopii aika hyvin ainakin tämän John Dewarin mielestä tähän. Dewar kuvakirjasi tämmöiset CFR:t, jotka ovat sitten niinku tähän sykliin liitettyjä keskustelumekanismeja, jolla sitten käydään, että okay, et miten ihmisillä menee, mitä tarvitset ja niin edelleen. Mutta tässä tullaan niinku oikeastaan mun mielestä aika oleellisen pointtiin siitä, että kun otetaan tämä malli käyttöön, niin se pitää sovittaa siihen olemassa olevaan firmaan. Tämä tyypillisesti sit vaikuttaa juurikin esimerkiksi kehityskeskusteluihin tai millä nimellä se mekanismi nyt on, yleensä onkaan olemassa, mutta yleensä täytyy ihmisten kanssa pysähtyä niin kuin, katsomaan, että, okay, että miten asiat ovat ja niin edelleen. Tämä vaikuttaa siihen, vaikkei se saakkaan olla arvostelun ainoa mekanismi. Riippuen miten halutaan tehdä, että referoitiin myös tätä reaktorin kehittymiskeskustelumallia, joka on aika hienosti kehitetty tähän, jossa sit voi olla joku toinen katsomassa tämän henkilön kehittymistä ja tällä tavalla. Joo, ja sitten siinä on tämmöinen mahdollinen niin kuin mentorikulmaksi muuttuu, että siis jatkuvaksi kehitykseksi tämä henkilöstöresurssikin, ettei ole tämmöistä vuosireviewtä oikein niin kuin suosita, että mieluummin se on sitten niin kuin tämmöisellä niin kuin jatkuvan menemisen seurannalla ja tuella. Ja Nitorilla oli tämmöinen buddy-systeemi, jossa se on sitten jonkinlainen tukityöpari, sitten tämmöisiä niin kuin vähän itsestäänkin muodostuu tähän sitten ehkä ympärille. Mm-hmm. Joo, mutta toi on sitten toinen alue, missä tämä niin kuin kipuilee tämän henkilökompensaation lisäksi, on mun mielestä toi myynti. Eli kun, ja itsekin kun tätä katsoin, niin rupesi jotenkin himottaa, että no myynnin muuttaminenhän nyt heti sataisi niin kuin tässä meikäläisen partnerin taskuun, kun saisi enemmän projekteja maaliin ja parempaa laatuisia. Mutta sitten siinä alkaa olla tämä sama ongelma, että se on niin kuin liian lähellä sun niin kuin numerisia mittareita, jotka muutenkin yhtiö toteuttaisi, että ne ei ole välttämättä muutosjohtamista, niin näetkö tämän niin kuin myynnin muutosjohtamisen OKR:n kautta jotenkin erillisalueena? Joo, siis se on yksi hankalimpi pelikentti, se on selvä, ja siihen tarvitsisi niin kuin sopivassa kohtaa perehtyä oikein kunnolla, että saataisiin niin kuin möyhennetty se auki, mutta mutta siinäkin se, että OKR:ia voidaan hyvin käyttää niissä yhteisissä tavoitteissa, eli minkälaisia laadullisia asioita halutaan. Me haluamme tuon tyyppisiä asiakkaita, 5 kappaletta ja niin edelleen. Se, mitkä ovat siellä strategian tavoitteissa. Sitten ne voidaan asettaa tiimitasolle tai jos halutaan, niin henkilötasolle. Ja sitten on taas erikseen se, että ok, että mistä sitten loppujen lopuksi maksetaan rahaa. Mutta niiden täytyy tietysti olla synkassa, että jos toisesta maksetaan rahaa ja toinen on sitten niinku täysin eri asia, niin on ilmiselvää, että kumpaa käsitellään. Mutta jos ne on samansuuntaisia, niin kyllä siellä voidaan hyvin OKR:ia käyttää. Joo, tai sitten tämmöisiä vähän epäsuorempia vaikka, että
asiakaskeissireferenssejä näin ja näin monta ja näiltä toimialueilta tai sitten jotain tämmöistä net promoter scoren parannuksia tai tämmöisiä, jotka ei ihan suoraan niin kuin liikevaihdon deltaa sitten kuitenkaan. Joo, mutta toi oli niin kuin, vähän niin kuin ongelmallinen, koska tuntuisi, että se... Mutta tietysti voisi ajatella, että sieltä löytyy niin kuin, varsinkin niin kuin, uusi asiakas, niin kuin, millä sä aloitit tämän keskustelun, eli lähdetään Amerikkaan, niin se on niin kuin, esimerkki myös myynninkin kiihdyttämisestä. Ennen kaikkea. Joo. No tuossa sitten vähän voisi sit miettiä, oletko sä perehtynyt niin kuin, esimerkiksi niin kuin, vaikka näihin suuriin menestyjiin, että Googleen tai muihin, niin mitä ne oikeasti sitten teki siellä, että tai joku menestyjä täällä kansainvälisellä alueella, että minkä tyyppisiä niin kuin palikoita sieltä sitten syntyi ja tuliko siellä nyt 5 kertaa 15 kvartaalia niin kuin ihmedeltaa, jossa ne poikkeilivat, onko kukaan oikeastaan niin kuin avannut tätä OKR-polkua niin kuin yksityiskohtaisella tasolla? Onhan niistä tarinoita kirjoitettu, että ok, että miten nämä on mennyt. Joo. Siitä, että ja siitähän toi Duerin kirja Measure What Matters, niin se on oikein hyvä. Se sisältää paljon näitä OKR-tarinoita sillä tavalla, että ok, miten tämä on vaikuttanut yritykseen. Mutta yksi meidän pointeista oli, että miksi haluttiin kirjoittaa tämä kirja, oli, koska sitten sen jälkeen saattaa jäädä sellainen fiilis, että mitä minä teen käytännössä. Niin sitten meillä on se taso, mitä tehdään käytännössä. Ja Duerilla on sitten ne OKR, superpowers ja muut tämmöiset, mitkä ovat hyviä tarinoita. Mutta siellä on esimerkiksi mukana tosiaan tämä YouTube-tiimin tavoite, että heillä on niinku melkoinen stretch target ja miten sitä seurataan. Sitten kun loppujen lopuksi päästään siihen, niin miten hieno tunne se onkaan. Joo, mä itsekin, kun tämä tulee YouTubella ulos, niin itse asiassa ihan hyvää feedbackia siellä tulee ja nättejä analyysityökaluja, jolla mä voin tätäkin siis seurata ihan niin kuin live statistiikalla, että miten näitä katsellaan ja kuka katsoo ja mistä tulee trafiikkia ja mikä on monetisaatioaste. Eli kiitoksia muuten vaan tästä royalty-virrasta, mikä tästä tulee luultavasti joku 20. mutta tosi, onko tämä, kun tämän tuossa aluksi sanoinkin, että tämä on niinku skaalautuva tämä malli, mutta onko tässä joku sweet spotti kuitenkin, että yhden hengen firmaan tämä nyt ei varmaan oikein sovi, mutta jossa tämä toimii erityisen hyvin? No itse asiassa meillä oli esimerkki siitä, että meillä oli kirja suomentamassa Finglishista suomeksi Elisa Heikura ja Elisa käytti tätä myös oman strategiansa tekemiseen ja sanoi, että se oli loppujen lopuksi aika hyvä harjoitus ja ihan samanlainen harjoitus, tiedätkö, että pitää ensin pelkistää, että mitä minä haluan, sitten määritetään ne ja sitten mennään sitä kohti ja aikaisemmin on ollut hieman enemmän, miten mä nyt sanoisin, määrittelemättä se, mihin mennään, niin sitten ei välttämättä pääsekään siihen maaliin. Mutta me ollaan nähty, että tämä toimii niinku, oikeastaan niinku riippumatta yrityksen koosta, että se on enemmän se, että miten se sovittaminen tehdään siihen yritykseen. Se on sitten taas semmoinen, mikä täytyy tyypillisesti yrityskohtaisesti pohtia. Et esimerkiksi tässä on niinku tämmöinen ero, että otetaan nyt vaikka se ambientia, niin siellä oli 200 henkeä töissä, niin siinä on tehty paljon tätä suuntaistamista, että varmistetaan nyt, että olemme menossa samaan suuntaan. Ja sitten taas Google isona organisaationa kertoo, että samaan suuntaistakaa tähän ja sillä hyvää. Ei sieltä voi tulla niin kuin kaikilta vielä takaisinpäin, että että nyt tarkistetaan, että olette, niin sitten olisi mennyt koko kvartaali ohi. Joo. Niin tämmöisiä. Joo, itse asiassa mielenkiintoinen pointti tuo yksilötaso, että hän voisi olla jonkinlainen niin kuin suunnitelmallisuuden ja elämänhallinnan työkalu. Että, ja klassisesti muuten siis, ja teitä on ihan selvennettyäkin, että tämä klassinen esimerkki, että tämä tavoite ei ole kovin yksityiskohtainen marssiohje, vaan että tyyliin esimerkiksi minulla on nyt tässä 5 kiloa ylipainoa, niin tavoite ei välttämättä olisi, että 5 kiloa pois, vaan että haluan parantaa yleisterveyttäni. Ja sitten sen osajoukkona voisi olla sitten tätä kiirisalta, että painoa voi mitata, mutta myös sitten vaikka sitten jaksanko nostaa kuinka monta kiloa ja läkähdynkö portaissa ja niin poispäin. Esimerkiksi tämmöisen.
Joo, ja sitten itse asiassa tämä luo niin kuin optionaalisuutta, mikä on mun mielestä kauhean tärkeää neuvottelussa, että semmoiset niin kuin isoimmat lisäarvot mun mielestä syntyy siinä, kun sulla on joku sivuprojekti, joka niin kuin tavallaan momentumilla luo sitä jotain niin kuin vahvaa lisäarvoa, joka yhtäkkiä onkin niin kuin ihan aitoa arvoa, jota sä teet niin kuin tavallaan sen niin kuin pääfokuksen vieressä. Mm-hmm. Niin mun mielestä tämä voisi mahdollistaa myös tuommoisia hieman ehkä optionaalisia, jotka ei niin kuin suoraan sitä suuta targetointia, vai onko tätä miettinyt, että niin optionaalisuusvektorien rakentamiseen tämä varmaan voi luoda vaikka jo uuden tuotelanseerauksen pohjaa tai jotain muuta vaikka se että... Ehkä se on mahdollista, mutta suurimmassa osassa yrityksistä, minkä kanssa olen asioinut tämän mallin kanssa, niin on pikemminkin ollut se, että kyllä niitä ajatuksia on ihan kauheasti ja sitä, mitä pitäisi tehdä. Ja sitten se hyvä puoli tulee siitä, että kun voidaan todeta, että tehdään vain nämä. Joo. Ja sitten sovitaan, että tehdään sen kvartaalin ajan vain nämä. Niin. Ja sitten kun tulee joku sellainen, jolla on muutenkin kiire ja sanoo, että voisitte sitten nyt vielä, niin sitten sanotaan, että no ei se ole kuule meidän tavoitteessa, että voidaanko katsoa sitten niin kuin kvartaalivaihteessa. Sitten kun todetaan, että joo, niin se on tärkeää. Niin, eli häröilyn estämistä kuitenkin. Mm. Joo, hyvä juttu. Mä luulen, että tässä alkaa olla suurin osa palikoista jollakin tasolla nyt käsitelty. Jäikö vielä joku aihepiiri, mikä tässä voisit vielä nostaa? No kyllähän tästä voisi puhua vaikka mitä, mutta sun kirjan teeman mukaan niin voisi ajatella, että niin kuin ennen kaikkea teet sitä, mitä neuvottelet. Ja silloin se neuvottelu on tässä kohtaa kohtuu tärkeä asia. Ja se on myös niin kuin oleellinen pointti tästä koko asiasta. Ei ole pelkkää käskemistä, vaan niin kuin keskustelu keskenään. Ja tämä malli aiheuttaa paljon keskustelua. Mutta jos keskustelemme siitä, mikä on tärkeää, mitä pitäisi tehdä, ja selkeytämme sitä, niin eikö se ole yksi tärkeimpiä asioita? Joo, näin sen voi tiivistää. Mm. Hyvä juttu. Mulla on ollut vieraana strategia arkeen OKR-mallilla toinen kirjoittaja Henri Sora, ja me ollaan keskusteltu OKR-mallista. Kiitoksia. Kiitos. Ja jos kun olette tänne saakka nyt kuunnellut ja katsellut, niin huomannut, että tätä Spotifyssa ja Applella ei tilata niin paljon kuin tuolla YouTuben puolella, niin jos olette sillä puolella, niin arvostaisin, jos arvostelisitte tai tilaisitte tämän kanavan. Kiitoksia.